Tänään pitäisi ihan oikeasti syödä törkkiä, mutta kalkkunaa, mutta kun se ei nyt oikein sovi mun tohon ruokavalioon tänään, niin otetaan nyt tätä kanaa. Se on aika lähellä samaa ja kanahan on vaan pieni kalkkuna, pienempi kokonen. Sehän on yksi sama melkein. Joo, otetaan, katsotaan mitä täältä löytyy. Tutkitaan sitten, mitä tämä pussi sisältää täältä. Sieltä tuli tommonen pussi mukaan. Ja siinä on ensimmäisenä on tommonen pienempi pussi. Siellä on sun perunasalaattia on toi toinen. Siellä on kaksi tämmöistä salaattia. Mikäs tää toinen on? Niillä ei ollut sitä kooklaa siellä, mutta mä otin sitten siihen toiseksi tämmösen kuin... Siinä on makaronisalaatti toisena ja sitten on toi perunasalaatti. Et siinä on kahdenlaista salaattia, aika hyvän kokoiset purkit tommoset. Ja mikäs täällä on sitten sisällä seuraavana? No siinä on noita haarukoita ja kaikkia tommosia veitsiä. Ja no sitten siihen kuuluu tämmönen tuli mukaan. Tämmöset fries tuli, iso laatikko tämmönen, tai nyt iso laatikko, mutta... Vähän enempi mitä noissa pusseissa yleensä on, niissä paperipusseiset. Tommonen. Siinä on fries. Sitten sieltä tuli, täällä on taas joku pussi. Mikä täällä pussissa voi olla? Mihinkähän tämmöstä tarvitaan? Tää on kastiketta. Ruskea kastike. Mihinkähän pitäisi pistää? Noitten perunoiden päälle en kyllä laita. No ei se mitään haittaa. Laitetaan ketsuppia niitten päälle, eikä kastiketta. Noin, ja sitten sieltä tuli tämmönen iso paketti. Täällä on vissiin pitäisi olla, oliko se 8 palaa tätä kanaa täällä? Et. Joo, 8 palaa kanaa. Nää on kyllä hyviä, siitä ei pääse mihinkään. Et. Yksi parhaita mitä on. Jos ei joku usko, niin täytyisi päästä maistamaan. Testaamaan näitä ja siellä on paperia ja tietysti tätä ketsuppia, mitä mulla on tuolla jo kaapit täynnä muutenkin. Kaiken näköistä tommosta, niin no ei se mitään haittaa. Kyllähän niitä aina tulee niille käyttöä. Et. Joo, siinä on nyt 8 palaa kanaa, kun jyrkki ei tänään ole ja täytyisi nyt sitten tämmöisillä tässä selvitä. Täältä löytyi lautanen ja siihen ensimmäisenä näitä fries laitetaan vähän. Täältä otetaan vaan näitä käsillä tälleen. Tolleen siihen ton verran fries. Sitten täällä on tätä, no tossa on testataan perunasalaattiakin nyt tässä saman tien. Et millaista kohan tää on. Kun se nyt kuuluu siihen, niin pistetään tohon vähän sitä ton verran. Ja mikäs tää toinen oli? Tää toinen oli makaronisalaatti täällä. Toi kastikes saadaan heittää pois tonne. Siihen vähän makaronisalaattia. Muuten tulee liikaa. Yksi putoo tonne pöydälle. Menköön tonne. Ja sitten siihen näitä kananpaloja. Tommonen. Mikäs täällä on sit seuraava hyvän näköinen pala? Tossa on toinen. Otetaan yksi tommonen koipipala siihen vielä, et noin, siinä, eiköhän ne ole ihan nyt riittävät. Ja sitten jostain löydetään vähän ketsuppia tonne perunoitten päälle, niin kyllähän tää hyvä Thanksgiving päivällinen tässä on, et ei tuossa mitään vikaa ole. Joo, tossa sitten ja klapsoodatusta jostain täytyy etsiä vielä mukaan. Täydellinen lomapäivän ateria. Ei se tosta paremmaksi tuu enää. Sinne jäikin vielä sit mitä sinne jäi? Joku 5 palaa chickeniä. Ja perunoitakin jäi tohon, että sit voidaan vielä syödä siitä toinenkin kerta. Joo, tommonen on sitten tämän päivän chicken ateria, kun ei kalkkunaa ole.